Eläinten ja uskonnon suhdetta pohdittaessa mielellään otetaan esimerkiksi joku uskonto tai uskonnollinen traditio ja ryhdytään pohtimaan, onko se hyvä vai huono eläinten kannalta ja minkälaiseen toimintaan eläimiä kohtaan se rohkaisee. Tämä lähtökohta on mun mielestä hivenen tylsä johtuen siitä, että kaikki suuret uskonnolliset traditiot sisältää hyvin monia aineksia ja monentapaisia ehdotuksia maailman suhteen luomiseksi, joten on selvää, että vaikka kristinuskosta löytyy yhtä hyvin röyhkeän ihmiskeskeiset teologiat ja sitten luontomystinen veljellinen suhde luomakuntaan, ja nämä kaksi voi elää ihan täydessä sopusoinnussa sen tradition sisällä. Sen sijaan eläimet itse kyllä helposti sijoittuu jonkinlaisen pyhän tai oudon ja vieraan alueelle, johtuen siitä, että ihmiset määrittelee eläimet suhteessa eroihin, miten ne eroavat, miten erilaisia ne ovat, ja sitten helposti eläin joutuu jollekin oudolle alueelle, jossa se on jotakin aivan muuta kuin ihmiset. Ja eläimiä halutaan kontrolloida, niin niiden toimintaa halutaan säädellä ja jotenkin rajoittaa, ja ne halutaan pitää aisoissa, ettei niiden jonkinlainen vaarallisuus pääse valloilleen. Jopa luonnonvaraisten eläinten tapauksessa puhutaan kannan säätelystä ja kontrollista, ja ne ei saa ikään kuin olla omissa oloissaan. Ihmiset ei myöskään saa eläimiä lähestyä ihan niin kuin noin vaan täytyy olla asiantuntemusta ja varusteita ja tietoa ja kaikenlaisia ominaisuuksia, jotta voi lähestyä eläintä. Ja sitten semmoinen, mitä mä oon miettinyt, on nykymaailmassa, jossa uskontojen rooli ylipäätään elämää järjestävänä tekijänä on kutistunut ja vähentynyt, niin uskonnollisuus itse ei ole kadonnut, vaan tämmöiset pyhyyden ilmiöt on päinvastoin vaihtaneet paikkaa. Pyhyys ja tuho jollain lailla yhdistyy toisiinsa, ja jopa pahuus. Jos ajatellaan vaikka kouluampujaa, niin kouluampuja ilmiselvästi tavoittelee jonkinlaista tavallisuuden ja turvallisuuden yläpuolella olevaa positiota, jonkinlaista kuolemattomuutta tai kauhistuttavan sankarin roolia. Siinä taas pyhyys ja pahuus menee yksin. Ja toisaalta luonnon tuhoalueet on tämmöisiä vaarallisia paikkoja, joissa jotakin on mennyt sijoiltaan, joissa oleminen on vaarallista, joihin meneminen on sallittua vain tietyin ehdoin. Ja tällaisena samanlaisena tuhoalueena ja jonkinlaisena suorastaan kirkkona, pyhänä paikkana mä näkisin myös eläinteollisuuden, eläinten käytön teollisuuden raaka-aineena ja tuotantovälineenä. Se on semmoinen outo piiri, jota säädellään hyvin ankarasti. Sinne ei voi mennä noin vaan. Pitää olla rituaalisesti puhdas, pitää huolehtia hygieniasta, niin kuin sanotaan. Eläinteollisuuden rajat on erittäin vahvat ja lujat, suorastaan kuin entisaikaan kirkkojen seinät, suunnattoman paksut. Siellä sisällä tapahtuu jotakin, mikä ei saa päästä ulos. Tämä on niin kuin mun mielestä olennainen näkökulma. Eläinteollisuus on tietyllä tapaa pyhän piiriä tässä maailmassa ja samalla pahan piiriä. Toivomuksena näillä kaikilla rituaalisilla järjestelyillä, sinne ei voi mennä noin vaan, on se, että sieltä tulisi ulos ainoastaan semmoista turvallista kamaa, näitä hyviä tuotteita, eläintuotteita, eikä suinkaan sitä pahaa, joka siellä myös on. Siis epidemioita, onnettomuuksia, mutta myös moraalista tuhoa ja sosiaalista levottomuutta ja erilaisia eettisiä katastrofeja. Nämä ei saa päästä pois eläinteollisuudesta. Ja se, mitä mä toivon, on nimenomaan se, että tämä eläinteollisuuden kirkko jollain lailla luhistuisi, että sen muurit murtuisi ja sieltä pääsisi pois nimenomaan se mätä ja paha, joka sinne halutaan sulkea. Ja
tämä näkökulma voisi niin kuin olla olennainen ajateltaessa eläinten ja eläinpuolisuuden kohtaloa.